Kelly. Holy shit. Oi, ja nyt menee Putser pahan näköisesti ulos. Rajulla tavalla. Juuri oli siis nyt tehnyt paluuta loukkaantumisesta. Toivottavasti tuossa nyt ei tule mitään loukkaantumista. Ei näissä suurpujetteluissa kuitenkaan tuo vauhti ole niin kova, että se saisi sen aikaan kuten syöksyssä ja Super-G:ssä, ja nuo verkot nyt hoitivat hommansa. Siellä on kuin kala verkossa Karen Putser. Hän todellakin on juuri vasta tehnyt paluun ja nyt siinä pahasti kyllä töksähtää ja lähtee tuonne melkein etukautta ulos. Ja kyllä siinä mustelmilla tyttö on. Karen Putser poissa pelistä. Tuli Semmeringissä mukaan loukkaantumisen jälkeen ja nyt sitten toivottavasti ei uudestaan loukkaantunut. Simartkin siellä elää hengessä hänen mukanaan. All das zusammen war für viele Läuferinnen zu viel. Sie wurden heftigst abgeworfen. Manche schafften die Stelle gerade noch so, konnten den nachfolgenden Unebenheiten aber nicht mehr standhalten. Alexandra Coletti musste sogar mit dem Helikopter abtransportiert werden, kam letztendlich jedoch mit schweren Prellungen und damit dem Schrecken davon. Die Einfahrt vom hellen Streckenteil hinein in dieses Schattenloch ist verbunden mit der welligen Piste ein Sichtproblem. Vergleichbar mit einer schnellen Autofahrt hinein in einen Tunnel. Für sie 14. Seuraavana oi, ja taas mennään nurin. Tämä on kolmas kaatuminen ja aika pahasti vääntyy jalka siinä. Meri Kettillä on näitä kaatumisia ollut kyllä tällä kaudella vähintäänkin riittävästi. Hän näyttää, että ei mitään ongelmaa, sauva siinä nyt on katkennut, mutta näyttää, että on kunnossa. Tuossa radan jyrkimmällä kohdalla hän menettää siinä tasapainonsa ja sitten sen jälkeen ajaa väärää laskulinjaa, tulee tuohon keppeihin kiinni. Tässä näemme, kuinka hänen tuossa suksensa tökkäävät tuollaiseen knööliin ja sen jälkeen hän lähtee ja menee kyllä todella pahasti aivan ympäri siellä ja sitä paitsi vielä hyvin lähellä mennä näihin radan reunalla oleviin valmentajiin. Ja edelleen muistutan siitä, että Jamie Alcott tuli tuon lopun aivan vimmatun kovaa. Hän tuli tuon viimeisen välin selvästi nopeammin ja näin menee Nike Bent. Katsoo mihinkä päin tässä oikein ajaudutaan. Tämä ei ole paha kaatuminen kuitenkaan, kuten oli Tamara Wolffilla. Hän pääsee sieltä omin voiminsa varmasti ylös ja siinä korkeintaan kyljessä on vähän mustelmia. Antaa siellä merkin, että kaikki hyvin. Siinä tuo rytkytys koitui nyt sitten Nike Bentin kohtaloksi ja hieman siltä näytti, että siinä myöskin olisi ollut vähän ei ollut eilisessä Super-G:ssä mukana ja nyt on pahan näköistä. Sinne menee Casanova jo heti radan alkupuolella. Ei kylläkään loukkaannut tuossa. Kovin jää takapainoiseksi ja vähän tuonne oikealle lähtevät sukset omille teille. Lindsey Kildow ei ole tänään lähelläkään kärkeä. Paha kaatuminen siellä ja nyt tulee toinen. Liika yrittäminen kostautuu, yleensä näin tapahtuu. Näin Kildow poissa pelistä. Lindsey Kildow, joka johti ennen tätä syöksykappia
menettää tuon punaisen liivinsä. Nyt sen ottaa tämän jälkeen Renate Götzl päälleen. Sitten Marja Holaus, joka Cortinassa täräytti todellisen pommin, otti siellä voiton. Tuossa ensimmäisessä superkeessä, toisessa epäonnistui. Se on hänen ainokainen voitto urallaan ja nyt mennään pahasti taas. Siinä mentiin kyllä nyt vähän rajulaisesti. Toinen kova ulosajo. Marja Holaus. Toivottavasti hän ei nyt loukkaantunut. Oli kyllä pahan näköinen. Tischhauser on siellä huolestuneen näköinen. Ja nyt siellä kyllä, katsotaan mitä tapahtui. Siinä hän vetää kyljelleen ikään kuin tuollainen tekniikkalajien sisäsuksivirhe. Sisäsuksi kanttasi siitä ja tuo oli kyllä pahan näköinen. Siinä tuli kyllä hirmu kova tärsky. Lara Gut from Switzerland. Fenninger, Persson, Giesen and Gergel are the remaining racers. Gut on course here in the slalom. She's a tremendous competitor. We've seen that in her early career here. A little bit late in her turns here, but Whoa! oh no! Wow, cartwheeling through that gate, Lara Gut. What a crash. I mean, that's an unusual slalom crash. And you see the looks of concern on all of the three racers standing down there, including Mancuso in that leaders area. I'm not sure I've ever seen a double front flip, it looked like here. And here's the reason why, right there, and then she gets catapulted by that gate, really, into a second full flip. Both of the skis came off as they should. The bindings are designed to release in situations like that. Oh my God, that's gonna be sore. And Lara Gut, who, came off a hip surgery at a very young stage of her career. I mean, she's only 19. Well, we're glad to see her up and putting her skis back on. So she's a tough young woman.